Kiitos kutsusta, mukana ollaan. Tervetuloa Masavaan. Eli tosiaan tänään jatketaan tuon Metal Gear Solidin pelaamista siitä, mihin jäättiin viime kerralla. Vihdoin koko ilta odoteltu, että alkaa. Ei kun moro. Moro, joo. Missäs me nyt ollaan? Viime jaksossa voitettiin se Mantis, Sniper Wolf, sitten se helikopteri tuhottiin ja juostiinko me rappuset ylös vai alas suuntaan. Mutta aina ja sitten se kidutuskohtaus oli kans siinä viime jaksossa ja sitä kidutuksesta selvittiin kunnialla sitten. Mullahan ei ole mitään tietoa, että missä kohti ollaan itse pelissä menossa, kun en ole ikinä aikaisemmin tätä pelannut läpi. Tää on 2 levyn peli ja ykköslevyssä ollaan kyllä vielä menossa. Eiköhän me... Eli Vulcan Raven tulossa vastaan. Okei, hyvä tietää. Pelataanko täällä Snakea? Joo, kyllä. Metal Gear Solid 1 pelaattaan. Osaatko Masa sitten sanoa, että missä kohti me ollaan suunnilleen menossa peliä? Ollaanko suunnilleen puolessa välissä? 1/3 takana? Mä luulen, että äänet on ihan ok, ei tarvii laittaa hiljemmalle tai kovemmalle. No kun Vulcanin voitat, niin about 50%, okei. Vaihtuuko sen jälkeen levy vai onko se kakkoslevy semmonen, että siinä on vaan vähempi sitten sitä? Muistaakseni joo. Okei, eli pelin vaihto on myös sit, tai siis levyn vaihto tulossa. Neljä 4 tuntia 31 minuuttia. Mä en ole ihan varma, miten se laskee ton ajan, mutta sen verran on peliä takana. Se kyllä ilmoittaa, kun pitää vaihtaa. Näin mä kyllä oletinkin, että ilmoittaa siitä. Katsotaan mihinkä kohti. Mä en ole ihan varma, mihin kohti se ne aina tallennuksetkin heittää, mutta... Eli level 6 kortti löytyy, 2 laatikkoa, diazepamia ja rationit näkyy vähän lopussa olevan. Mikäs meillä on asetilanne, en muista enää niin tarkkaan. Granaatteja on C4, on reilusti. Stinger-granaatteja, no ihan mukavasti on jäljellä. Mikä peli? Metal Gear Solid. Pitkä viikko takana, 25 tuntia vielä ylitöitä tuli tehtyä, mutta tätä odotettu. Onko Claymore-miinoja? Niitä oli reilusti. 14 kappaletta on niitä. Tarvittaako niitä seuraavassa tehtävässä? Sitten mä oletan, että me tultiin tuolta ylhäältä alas. Kun se ainakin laskeutui niitä pitkin. Kyllä tarvitaan, okei.
Elikkä sit se olisi alaspäin suunta. Onko täällä nyt niitä... Moro, jaha, tänään taas Metal Gearilta. Joo, kyllä. Joudut tarkkailemaan eri kuvakulmia. Ne kamerat, nää kyllä näkyy aika nätisti tässä. Tämähän me pelattiin viimeksi, mutta näköjään pitää uudemman kerran vielä pelata tämä kohta. Eli tuolla sekoitetaan noin valvontakamerat. Noissa valvontakameroissa on noin konekiväärit myöskin, niin ei jouduta niitä vastaan sitten taistelemaan. Joo, tässä tosiaan alaspäin mennessä niin noi näkyy tosi kivasti tällä, ei tarvii kikkailla ja myöskään ei tarvii nuolilla mennä sivuille päin, riittää, että painaa pelkästään alaspäin tässä kohti. Ei toi yksi granaatti riitä kyllä kuin yhteen kamerakohtaan. Jokohan se oli viimeinen. Minkä pelifirman tekemä tää oli? Tää on Konamin tekemä. Ja on sille ihan kiva pelata tosiaan, kun en ole aikaisemmin tätä pelannut, niin tää on kokonaisuudessaan niin ihan uusi peli mulle niin sanotusti. Pitääkö meidän mennä tuosta ovesta vai pitääkö meidän mennä hissillä? Mitä kaikkea oot pelannut tänään? Tänään en oo pelannut mitään, siis just aloittelin live ihan 5 minuuttia sitten ja tänään on pelkästään tää Metal Gear Solid pelinä. Alkuperäiset pelit on Konamilta, Nessiltä lähtien. Muistatko Masa, että pitääkö mennä hissillä nyt alas vai sitten täällä on tää 6 ovi, mistä myöskin pääsis. Täällähän oli vielä mukavasti. Mennään nyt tänne, katsotaan mitä täältä löytyy. Ainakin pleikkari lähti raksuttamaan siihen malliin, että jotakin on. Ootko pelannut tätä ennen Nessin Metal Gear? En oo pelannut. Se ovi vie ekaan rakennukseen muistaakseni. Tästä täällä on. Niin vieks tää sinne? Kuinka kauan olet pelannut tätä ja iltaa? Siis nyt aloitin ihan 5 minuuttia sitten, mutta siis 4 tuntia kokonaisuudessaan on tätä peliä nyt pelattu tähän mennessä. Eli olisiko se sitten sillä hissillä alas tai rappusia pitkin? Eikä, kato, tämähän oli kiva yllätys. Sai melkein. Uskon, että hissi, koska rapuut rikki. Pelasitko eilen Most Wanted? En pelannut eilen. Battle. Leikan levyasema, kun se rutisee. Joo. Aika mukavasti rutisee kyllä. Eli joko se nyt tulee sitten se seuraava vastus. Ei siitä kyllä pitkä stealth fight. Snake, there's something I forgot to tell you before. What? There were 5 stealth camouflage prototypes in my lab. Yeah, so? Hissitappelu, If you oho. take out the one I'm wearing, that leaves 4. Hey, this isn't first grade math class. I thought I'd get one for you. Pärjääkö pistoolilla vai menneekö nyrkkitappeluksi? Yeah? The Ja olisikohan ne 4 lasit ihan hyvä? Also, about the elevator that I checked out.
It's really strange. Rynk, It's okei. like someone was intentionally holding it. When you were riding on it, did the weight limit warning go off? That's another thing that bothered me about it. The warning went off, and I know I couldn't be over the limit. How much? Okei, niin joo. Elikkä tästä tulee... About 135. That elevator had a weight limit of 650 pounds. It would take at least 5 people to go over that limit. Look out, Snake! Stun Grenade ja Rynk. 4 vasta 1. Okei. Now die! Eli tämä. Pitäisiköhän toi laittaa. No niin, kiitoksia neuvoista. Se sujuu aika hyvin, vaikka itse sanoikin. Mä olisin varmaan pistoolilla niitä yrittänyt laittaa menemään tossa. Sain ratiokin lisää. Tai siis rationi. Game over. Joo, ois saattanut tulla. Joo, eli tossa oli ne rappuset rikki. Level 6 ovi, tosta me päästään. Luultavasti sinne pitää mennä. Mä käyn kurkkaamassa vielä, että onko täällä apuja mulla. Ja olihan siellä. Aha. Olisikohan tässä kohti vielä hyvää tallenta. Soitellaan mailingille, että tarvitsisi tallennusta. Levyvaihto ton oven jälkeen muistaakseni. Okei, oliko toi siis se Raven tappelu vai mistä sä puhuit aikaisemmin? Otahan. Mitäs siellä oli? Vulkan. Eli oliko toi se Vulkan sitten, mikä me äsken voitettiin tossa? Joo. Okei, tulee toinen Wolf-taistelu. Kumpa, voispa irkilauttaa kaverille ja tallentaa tilanteen. Mikä oikea nimesi on? Sen mä jätän vielä tässä vaiheessa kyllä sanomatta. Aha, kyllähän nyt se on kamera. Eli ei mitään sen kummasempaa hätää siinä. Ai, sekin oli kamera. Sehän otti nyt osum. Ai! Olisiko tossa ollut jotain järkevää tappaa mennä noitten kameroiden ohi? Missäs päin me nyt ollaan? Kuulostaa siltä, että tullaan törmäämään susiin. Chaff Grenade, nyt tulee Wolf. Käytkö joka päivä suihkussa? Joo, kyllä. The other stealth prototypes. No, there were only 5. So, this isn't stealth camouflage then. What are you talking about? Someone's aiming at me in the middle of this blizzard. It's her! Wolf? Mut jos... Sniper Wolf? Yes, No mä kerron kohta, kunhan it's definitely her. tää menee ohi. Otacon, you sound like you're happy. No, I'm not. So
then what is it? Snake, please don't kill her. Are you insane? Please. She's a good person. You'd know that if you talked to her. Listen to me, kid. She's a merciless killer. I can see you perfectly from here. I told you, I'd never quit the hunt. Now you're mine. Wolf, no, you can't. Tää taistelu on mukavampi, toki isompi alue. Eli tää varmaan menee kai sillä sniperilla minun puolelta myöskin. Women naturally make better soldiers. Wolf, don't do this. Snake, I'm near. Joo. Can't you sense me near you? It's a mistake for a sniper to reveal her location. Is that right? Well, I'm going to send you a love letter, my dear. Do you know what that is? It's a bullet straight from my gun to your heart. Please, Wolf. Snake, no. Quiet! Don't get in our way. Now I'm gonna pay you back for Meryl. You men are so weak. You could never Itse en ole ikinä pelannut tuota peliä. Onko hyvä peli? Joo, kyllä mä tykkään ja aika paljon on jäänyt tähän nyt koukkuun. Sitten en ole mäkään tätä aikaisemmin muuta kuin kokeillut silloin lapsena enempi pelailu. Joudut liikkua enemmän, sivuttaa myös ajoitus ja tarkkailu, kun lyödät Wolfiin, niin seuraat vaan. Joo, kiitoksia GGstä. Mutta tuosta niistä stealth-asuista, se sanoi, että niitä oli 5 häveyksissä. Ja tolla oli yksillä, Oselotko se nimi oli, mutta sitten sillä Ninjalla oli myöskin. Swedish Metalhan intoutu kunnolla GG tällä hetkellä. Kiitoksia todella paljon. Meinaatko kaikki Snakeit pelaa läpi? No, kyllä mä ainakin innostun tästä sen verran, että kyllä mulla ei ole sitä Metal Gear Solid 2 vielä, niin se kyllä pitää hankkia. Otakonilla, niin. Otakonilla 1 ja Ninja, eli 3 sotilasta oli hississä. Joo. Mä laskin jotenkin, että niitä oli että se sanoi, että niitä oli 4 siellä hississä. Joo, mutta ei mitään muuta kuin sniperia sitten esille. Rationit mulla onkin. No tossa näkyy sen sniperin tuo laaseri. Sehän helpottaa kuitenkin jonkin verran. Kiitoksia Wilhelm seuraamisesta. Eli sivuttaisliikettä ja varo, joo. Toinen, mä luen tämän sun vinkin vielä. Joudut liikkua enemmän, sivuttaa myös ajoitus ja tarkkailu. Tai aina kun löydät Wolfin, niin seuraat vaan. Joo, ei mitään, pitää lähteä. No niin, se... Pitäisiköhän tässä muuten ottaa... Miten pitkään tää diasepami riittää? Tää varmaan voisin käyttää nyt tähän väliin iltaa Antillekin. Otetaan 1 diasepami tähän. Miten mä pystyn olemaan varomaan jos se... Missä se olikaan se tähtäys nyt? Älä juokse se Wolfia kohti, vaan pysy... vaan pysy seinän läheisyydessä. Hetki meni, että tajusin puhuvasi pameista pelissä. Joo, en käytä diasepamia tälleen pelaamisen yhteydessä. Eli nyt se ampui. Okei, no nyt se löytyy. Ehkä mekin vaihdetaan kuitenkin paikkaa. Rationeita olisi kyllä kiva löytää lisää. Nyt seuraat ja shoot. Joo, se vähän hävisi tonne. No nyt se taas löytyi.
Jokohan se diasepomin vaikutus loppuu. Ei pysty ampumaan tonne. Wolf juoksee puolelta toiselle, joo. Kyllä mä luulen, että tää nyt tästä sujuu. Mut se, että juokseeko se tonne toiselle puolelle vai juokseeko se tänne sit takaisin, niin... Sehän me nähdään kohta vaseen. Okei, eli se on myös sillä puolella. Joo. Hoi. No. Se tuolla on. No. Osuu. Ota pameja. Hyvin meni ilman niitäkin kyllä. Ja taas lisää lifea. Onkohan täällä miinoja? Ei taida olla. Kiitoksia ja kiitos Masa paljon noista vinkkeistä. Se nopeuttaa tätä pelin pelaamista kyllä huomattavasti. Aha. Se menikin tommoseen näkymään. Tän tuntee itsensä jotenkin asteittaiseksi niin sanotusti opettajaksi. Mielipide Syphon Filter. Mä oon sitä 3 pelannut. Tavallaan ihan hauska peli, mutta mun mielestä toi ohjattavuus on kyllä ihan kauhea siinä pelissä. 2 on kehuttu tai niiden tehtävien osalta, niin kyllä mä varmaan sitäkin aion kyllä pelata jossain vaiheessa, mutta pitää kahtoa vielä tosta, että miten se innostaa. Ei ole ainakaan vielä ihan semmoista suurta innostusta tullut siihen Syphon-filtteriin, mutta oli sit kun vähän oppi sitä mekaniikkaa ja muuta, niin kuitenkin ihan pelattavaa peli. Kiitoksia Pete seuraamisesta. Joo, eli nyt taittaa tulla. Nyt Wolf on kurdi. Aksentti vai? Each morning I'd wake up and find a few more of my family or friends dead beside me. I stare at the morning sun. Mielipide Dino Crisis 2-pelistä. Mä en oo sitä 2 pelannut, enkä ole itse asiassa nähnyt yhtään videoa siitä 2 pelaamisesta. Seurasin kyllä kun tommonen kun Retro Revisit pelasi sitä Dino Crisis 1 liveissä, niin sitä seurasin. En oikein tiedä. Jos nyt puhun sitä 1, niin ehkä se olisi ihan mielenkiintoinen kokeilla joskus, mutta kyllä mä ehkä enemmän kuitenkin tykkään vaikka tästä Metal Gear Solidista kuin siitä. Tässä kohtaa tuli lapsena itkettyä. Kiitoksia Tero myös seuraamisesta. Siksikö kun vihollinen kuolee? On se surullinen kohta tämmönen. Musiikit ja kaikki.
Ehkä antaa myös vähän semmoisen, että vihollisenkin takana on I have shamed kuitenkin ihminen siellä. I am no longer the wolf I was born to be. In the name of vengeance, I sold my body and my soul. Now I am nothing more than a dog. Wolves are noble animals. They're not like dogs. In Yupik, the word for wolf is Teglanek, and the Aleuts revere them as honorable cousins. Surullisen pelikohtaus Red Dead Redemption 2, Arthur Slashstrike. Mä en oo sitä kakkosta pelannut. Ykkösen en tainnut ihan läpi pelata, mutta sanotaan, että hyvin pitkälle lähes loppuun asti se ykkösen pelasin, mutta kakkosta ei ole tullut. Who are you? Mulla ei taida sitä edes ollakaan itse asiassa. Are you Saladin? Wolf, you spared Meryl's life. She was never my real target. I don't kill for sport. Rest easy. You'll die as the proud. Suosittelen pitkä ja hyvää peli. Joo, siis kyllä mä sitä ykkösestä ainakin tykkäsin. I finally understood. Tykkäsin kyllä paljon, että ei ole, mielellään voisin kyllä sitä kakkostakin pelata, että ei ole siinä. Ei ole vain jostakin syystä tullut sitä peliä ikinä hankittu. For someone to kill me. Man like you. You're a hero. Please. Set me free. Why? I loved you. Red Dead Redemption 1 ja 2. Give it to me. She's part of me. Joo, nyt vasta tajusin ton Masan viestin. Okay, hero. Set me free. Goodbye. Snake, you said that love could only be battlefield. Itse olen pelannut vaan sen kakkosen, mutta en ykköstä. Itse oli niin hyvä asteikolla 1-2 annan kakkosen. Snake telotti sen kun päässin. Sanakäännöspuhetta taas appi. Why? I don't have any more tears to shed. I'm going to the underground base. We're out of time. I know. You'll have to protect yourself now. Don't trust anyone. Yeah. If I can't stop Metal Gear, this whole place will probably be bombed to hell. Yeah. We might not meet again. I'll hang on to my codec. I want to keep helping. You can leave any time. Get a head start. A head start on your new life. Snake! What was she fighting for? What am I fighting for? Se mistä mä ehkä tykkään tässä What are you pelissä fighting for? kanssani on se, että tää on aika tiivis tunnelmainen. You make it through this, I'll tell you. Kuitenkin sillä tavalla, että noitakin pomotaisteluja, niin niitä aika tiiviiseen tahtiin tulee. Et ei ole semmoista, että niiden välissä Okay. pitäisi pelata aina joku 5 tuntia ennen kuin seuraava pomotaistelu tulee tai muuta, niin tykkään itse kyllä siitä. Kiitoksia hei muuten Aatos noista tykkäyksistä. Ja muillekin, ketkä on laittanut. Okei. Eli kato tuohon. Se on siinä ja meidän pitäisi lähteä sitten sinne alakertaan.
Käy vielä katsomassa, että onko täällä... Kun oot pelannut tän, niin kokeile Sons of Liberty. Onko se siis Metal Gear-versio vai mistä pelistä on kyse? Oho. Kakkososa. Joo, siis mä just sanoin sitä, että kunhan tää on pelattu, mun pitäisi kyllä vaan ensin ostaa se kakkonen, mutta kiinnostaisi kyllä ehdottomasti kokeilla. Kato, mitähän näissä on? Ainakin kameroita. Chaff grenade. No okei. Sitten näitä uskaltaa käyttää tänne Chaff grenade, jos näitä kertaa saa täältä näin paljon lisää. Niin. Kerää mut sokaiset kamerat, joo. Näin mä ajattelin tehdä. Täällä ei ollut kameroita. Okei, tämähän on kunnon varastoaitta sitten. Kyllähän nyt tääkin taitaa olla vielä varasto. Joo. Eikä oo kameroita. Aha. Voiko säikäi? Mikä se oli? Oliko se miina? No niin. Kerättähän niitä sitten samalla talteen. Toi ei kyllä, voi kyllä sanoa, että ei niinku tullut pienen mieleenkään, että olisi miinoja ollut täällä sisällä. Ai niin, joka ei ole tuota korttia tossa. Snake 3 on jo vanha ukko. Tein just sen virheen ja ostin Outlast. Onkohan mä sitä pelannut? Okei, elikkä... tää on se Eiska jo. Vähän nyt... Chaff grenade. Nyt ihan kauhealle, pelottavaa siis. Tänne pitää nähtävästi sitten mennä. Tullahan tänne vielä myöhemmin takaisin käyvän kurkkaamassa nämä muut paikat vielä. Onks noin rationia? Mitä noin on? Ei kun Nikita missillä. Kyllä niille käyttöä löytyy. Ja sitten... tuolla oli rationi vielä. Missä se oli? Ei kun diasepamia. Kato, 1. Mikäs toi näytti mielenkiintoiselta laatikolta? No niin, 3. laatikko. Rationi. Voisin kyllä käyttää tässä välissä. Noin. Nyt tarvittaa vielä kortti, että pääsee pihalle. Okei, käy vähän kurkkaamassa vielä auto. Täällä ei ollut mitään. Noniin, ei muuta kuin eteenpäin. Tarvitset Nikitaa, Raveni tai tappelusta ja Claymorea. Joo, no nyt on ainakin niitä molempia. Laitoin jotain 800-900 tykkäystä, että saat 1000 täytteen. Kiitoksia paljon. Siinä saa sormihetken näpytellä.
Otahan Metal Gear Solid-paketti, eli 1, 2, 3 on myynnissä. En tiedä, onko Pleikka 4, mutta jos on, niin I will buy. Joo. Ne on vähän edullisempia kuin Pleikka 1 ne pelit. Mutta oli Outlast 90% alennuksessa, niin olihan se ostettava. Joo. Itse Stingerillä myös ampunut siinä. Mutta tässä vaiheessa en tiedä, onko sille merkitystä, tallennan vielä kohta uudestaan, kunhan päästään alas, mutta jos tuonne Kuormurin jää, niin tulee sotilas, joka vie Kuormurin alkupäähän. Okei. Jännä yksityiskohta. Eli tavallaan sinne ihan peli alkuun, mistä eka sokomi silloin löytyy. En suosittele. Joo, saa hetken juosta sieltä pois sitten tänne. Vai pääseekö edes? No niin. Ei tarvita vieläkään noita lisää. Ja sittenpä ei muuta kuin kellaria kohti. Ei muistaakseni pääse. Joo. Semmonen pikku ongelma sitten vielä siinä. Eli nyt on varmaan sitten Insert Disc 2. Joo. Restart button after installing. Se on joku ihme jälkipyyhkäsen vähäsen tätä levyä. Ei tässä naarmuja ole, mutta se on vähän puhtaammaksi. No ihan varmaan, kun mä pelannut mitään näitä pelejä aikaisemmin, missä pitää vaihtaa levy kesken peliin. Luultavasti en. Otahan nyt levyvaihto. Joo, Kuormurit toimii fast travelina, riippuu pahvilaatikosta, että mihin se vie. Puolet pelattu. Monenko aikoihin live loppuu? 104096 mailing, soita sille. Joo, mä tallennan kyllä sitten kohta. En osaa sanoa, mihin aikaan live loppuu. 12 ja 1 välillä olisi tarkoitus lopetella. Pitää vähän katsoa, mitenkä sitä jaksaa ja mikä on semmoinen hyvä kohta lopettaa. Mites muuten tässä niin kun hauska, että en ole pelannut varmaan 20 vuoteen, niin vieläkin muistaa nuo numerot. Jos on jännä, mitä välillä muistaa jotakin yksityiskohtia näistä peleistä. Niin miten tää toimii muuten 2 levyn versiona, että nyt kun sit seuraavan kerran aloittaa tämän pelin, niin varmaan laitetaan suoraan vaan se 2. levy sitten tonne sisälle ja siitä aloitetaan sitten. Vai pitääkö se vielä mennä 1. levyn kautta? Mä otan vähän pimmeämmälle tätä ruutua. Noin, sitten eiköhän me otettais tähän Famas ja Ratia, niin niinpä kaikkia muisti. Joo, jatka toisella levyllä. Sokom. Tähän tarvitaan kortti. Okei, eli siellä on vihollista. Aha. Olisi riittänyt vähempikin. Ratianit on käytössä, eli hetkinen. Tuolla on joku boksi ja sit pitää tonne päin mennä. Joo. Eikö täällä ollutkaan? Miten mä katson, täällä olisi ollut joku boksi?
Ei oo, vaan oliko se tuolla alhaalla sitten? Tai kuristat äänettömästi? No panoksia on nyt kyllä ihan... Hetkinen. Ai niin tossa on... Hissi. Joudut mennä seinää pitkin tuossa sillan toisessa päässä, eli se oli tää eka kohta. Teetkö huomenna? Ai niin tuolla. Oliks tossa sitten laatikko? Joo. On. Aha. Semmonen. Seinää pitkin, mutta varo sitä liikkuvaa juttua. Näköjään kannattaa varoa tuota tippumista noin niin kuin yleisestikin. Okei, otetaan täältä pistooli jo valmiiksi. Ja... Tuo. Joudut pitää ukon seinässäkin ja kyykyssä liikkua. Okei, sitä kyykyssä liikkumista mä en tajunnut. Eikö ei se... Tällainen se pitää tehdä, mutta hetkinen. Eikö mun pitää painaa ylöspäin? Joo, mä painoin katos sivulle päin. Mä ajattelin, että se menee toiselle sivulle, mutta... Ja, onko se sitten, että kyykyssä silloin kun tulee toi nosturi? Tuolla on noita rottia. Näköis tää nyt sitten... Tänne päin. Milloin seuraava live? Nyt en ihan osaa sanoa. Tuo jouluviikko on vähän toki silleen haastavat. En osaa sanoa, mitä itekään ihan täysin joka päivä tekee. Että kyllä mä yritän ensi viikolle jonkun liveen sinne saada semmonen, mikä on aikataulutettu, mutta suuri osa varmaan niin menee vähän sille, että mitenkä vaan aina sitten aikaa riittää. Kiitoksia. Ylös ja liikut poispäin. Kiitoksia Tukki Emeli seuraamisesta. Eli pitääkö mä mennä siis takas tonne ylös? Aha. Se tulloo sieltä jo. Aha. No nyt näköjään mennään sitten ylös. Vähän viiveellä tulee viestit, joo. Pääseekö täällä alas, jos nyt menee? Katsotta. Joo, pääsee näköjään. Eli takaisin ylös. Kohti pohjavaa. Okei. Mä luulin, että pitää mennä tänne ylös. Eli nyt ollaan pohjassa ainakin. Onko sinulla joululoma? Joo, mulla on torstai ja perjantai on vapaata. Mene sinne pimeeseen reikäseinässä. Näin mä vähän aattelinkin. Joudut ryömien luukusta läpi, muistaakseni löydät kortin. Aha, se meneekin näin päin. Eli eteenpäin. Aha. Aha.
Okei, olikos täällä nyt sitten muuta? Ryömi. Joo. Täällä ei taida olla, vai pääsikö tänne? No niin, eli täältä pääsi. Kyllähän nyt nuo kamerat pysyy paikallaan. Body armor. Eikö ei ne pysy paikallaan nuo kamerat? On tavaraa, joo. Tässä ja... Ai. Tätä ei tainnut kyllä nyt päästä minnekään muualle. Pois, joo. Heitä Zaffi, en minä kehtä. Mulla ei ihan hirveästi on niitä. Ei... Oho. Ois sittenkin kannattanut. Minä ajattelin, että olisi nätisti päässyt tosta kohti vaan menemään. Eikö tossa on näköjään alhaallakin tommonen? No niin, pois. Sitten, onko se toi vai pitääkö me mennä takaspäin tuohon seuraavaan kerrokseen? Ei tässä ei taja... Oho, se aukesi. Varmaankin tänne päin, läpi. Minkälainen paikka tää on? Täällä ei näytä ihan hirveästi olevan mitään. Onko Raven hoidettu? Käsittääkseni se taittaa nyt seuraavaksi tulla, jos nyt en ihan väärässä oo. Ei oo kaukana, joo. Tuolla oli kans jotakin. Pulletteja. Mä tajan kyllä taas tehdä semmoset, että mä tallennan. Vaikka aika hyvin mä oon päässyt noista läpi noitten neuvojen avulla, mitä on saanut teiltä. Kerää kammat ja hissillä alas, joo. Aika hyvin näyttää onneksi tuota tavaraa nyt olevan kuitenkin. Mutta eihän me ollaan nyt missattu, joku puhuu siitä jostain avaimesta, niin semmoistahan me ei olla saatu. Ai niin toi taittaa olla se hissi. Pääseekö tänne? Ei. Eli sitpä taisi olla kaikki tavarat siinä. Väärää infoa avaimesta tulee myöhemmin. Okei, hyvä. Yksi parhaista peleistä. Joo, siis mä oon ensimmäistä kertaa itse nyt pelaamassa tätä peliä tässä läpi. Eiks tää oo se hissi? Missä täällä on? Vai pitääkö mennä tänne? Hei, ootko juossut jo melkein alkuun hakeen ne muutamat L6-ovet? En oo kyllä juossut alkuun. No niin, nyt löytyi oikein. Se on se pääte, mikä on vieressä. Joo, löytyi se sitten lopulta. Aha. Battle. Olisikohan tässä kanssa se sama, että Stun Grenade ja sitten toi rynk. Heitä se. Heittikö se? Famaasi otetaan täältä rationi.
Vielä pääsi kimppuun hyökkäämään. Noniin. Body armor päälle. Ai niin, mulla on semmonenkin. Joo. En oo tajunnutkaan sitä Kestitkö kidutuksen vai luo? Joo, kestin kidutuksen. Joo, enpä body armoria tajunnutkaan, että se pitää erikseen laittaa päälle. Kiitos taas jälleen kerran vinkistä. Good evening, KNG Retro Gamer. Aha. Mä katson kohta. Hyvää yötä Aatokselle. Joskus 2000-luvulla tuli nakutettua aivan hirveästi. Ravenia vastaan Nikita ja Claymoret, mutta joudut juosta pitkin aluetta. Joo. Body Armor Raven taistelussa ainakin hyvä. Nikitalla eka osa taistelusta ja sitten toka osa Stingerillä. Thanks for the rose, KNG Retro Gamer. Mikä siellä ampuu? Kamera. Okei. Ehkä me otetaan body armori tähän väliin. Nähdäänkö me tosta? Mä vähän katon, että mitä tuolla on. Eli tuossa on, taitaa olla toinen hissi, eli Safgranulla ja sitten eteenpäin. Claymoret on oikeastaan ainut. Mihin on ainut? Ihan käy. No, en kyllä vielä käytä rationni. Aha. Aha. Eli tää on vissiin sitten miinotettu paikka. Eli katsottahan. Saa Claymorella, mutta joudut tutkata samassa, ettei tuu damagea. Raveneen vastaan Claymoret. Raivehoiteluun menee niillä suitsukkeilla, mutta pitää muistaa, missä ne on miinoja. Miinan paljastin ei taida toimi käsittääkseni tässä, mutta ryömiiminen toki toimii. Joo, ne on jo täynnä. Pystyisinkö mä? Joo. Ei tosiaan, kun toi jamming-tila täällä, niin ei toimi se miinan paljastin. Ryömittää varmuuden vuoksi täällä nyt sitten nämä ja katsotta, onko täällä. Taitaa olla, onkohan ne vaan sitten tässä alaosassa. Hissiin vimpanlaatikon jälkeen uusi zaffi päälle vaan. No hississä nyt ei ole ainakaan miinoja, niin mä voin hetken tässä huokasta. Sitten tuolla on yksi kamera. Mitäs tuolla laatikossa on? Ryömin varmuuden vuoksi tämän pätkän, mutta sitten oletan, että mä voin juosta tänne hakemaan tämän. Okei, no siellä ei ollut mitään järkevää. Aha! Se loppu. Oi. Otahan nyt. Mitä hyötyä sitä tupakasta oli? Saiko sillä jotain myös näkyviin tai jotain? Joo, sillä sain ne infrapunat näkyviin. Reiveneitä. Ja toimii samoin kuin diasepamme. Okei.
Ja helttiä lähtee jonkin verran siitä. Pitkä hissi. Nämä Ravenit on vissiin vähän vinkki siitä, mitä on tulossa. Snake, I've got something to tell you about Naomi Hunter. What about her? Is this conversation secure? Juu, Don't worry. palaillaan masa. Off. Okay. What's up? I was in the FBI too, you know. I didn't know that. What's your point? Ei kaukana, että näet Metal Gear Rex-hökötyksen, jota vastaan sit loppupäässä taistelet. Okei. Secretary to Hoover in the FBI? Yeah. And then going undercover to investigate the mafia in New York. Yeah, what about it? It was all a... Nykyhäköinen Snake ei polta tupakkaa, vaan vapettaa. It was really bothering me. Se taitais Why would she lie? ollakin tehokkaampi sen savun tuotannon kanssa vissiinkin kyllä. Ridiculous. Come on. Even a high school student could see past it. The head of the FBI at that time, Edgar Hoover, he was a well-known racist. Didn't Naomi say that? Tämä, kenen kanssa nyt puhutaan, valeasussa. Okei. Well, back then there wasn't a single Asian investigator. Mä muistan, että mä jonkun videon on nähnyt, missä... The undercover mafia sting. Mä en tiedä, että se on valeasussa, mutta tää tavallaan paljastuu pahaksi ihmiseksi tai jotakin semmoista. Jonkun semmoisen video on New York. jossain kohti nähnyt. You better check it out. The chief and the president mysteriously dying, and that ninja. Too many strange things are happening. Are you saying that Naomi might be behind it? I don't know. Either that, or she's working with the terrorists. Could it be? If I find out anything, I'll call. In the meantime, be careful. Joo, se on Snakein äiti. Siellä taas apinaa koijataan vissiin. Olisikohan tää hyvä hetki tallentaa? Mei Ling, how's Naomi? She's fine, I think. What do you want, Snake? If you want to talk to Naomi, why don't you call her? Oh, it's nothing. Forget about it. Strange guy. Pitkät hiukset sillä huijarilla ainakin oli. Good luck, Snake. Good luck, kiitos. Sitä tarvitaan. Mitäs täällä alueella on? Ainakin kylmää näyttää olevan. Tuolla on jotakin piilossa, eli todennäköisesti on tuollakin puolella. Rationi, niille on aina tarvetta. Okei, Nikitat on kaikki täynnä. Se on ainakin hyvä. Jos mailingille soittaa useamman kerran eikä seivaa, niin se ärsyyntyy ja näyttää kieltä. Tässä on kyllä oikeasti aivan mahtavia näitä pikkujuttuja tässä pelissä. Kokeile vaan. Kokeillaan. What's up, Snake? Talk to you later, Snake. Oho, ei olisi varmaan tarvinnut poistua tuosta. What can I do for you, Snake? Good luck, Snake. Vielä on ystävällinen. What's up, Snake? Come on, Snake. Don't call me for no reason. En olekaan vielä kokeilla vielä kerran soittaa. Menikö se vaan mykäksi?
Ei, se ei puhu mulle ennen. Onko monta kertaa tullut pelattua läpi? Siis tää on mulla ensimmäinen kerta, kun mä pelaan tätä läpi. Et ei ole tullut pelattu montaa kertaa läpi tosiaan. Ehkä se on muutettu. Joku on ottanut mielensä kielen näyttämisestä. Mä en saanut myöskään toimimaan sitä. Mä kokeilin sitä, että olisi siinä alkupäästä niin kahtonut sitä meryliä monta kertaa sieltä ikkunasta, mutta en mä saanut sitä toimimaan sitten. Right, my friends. Listen, they agree. Ravens aren't scavengers like most people think. They're simply returning to the natural world. Itellä tuli tänä vuonna 20. kerta läpi, okei. Muutaman kerran sitten pelattu, mutta kyllä mullakin on semmonen, että Must have been a tight kiinnostaa kyllä sitten vielä pelata tää uudestaankin läpi. Saattaa mennä vähän eri vauhdilla kuitenkin se toinen kerta sitten jo. The Ravens and I were testing to see what kind of man you were. The judgment is decided. The Ravens say you are a true warrior. Am I hallucinating? Vulcan Rain paljain käsi. I can't move. The Raven has put the mark of death upon you. Blood Tuota en lähde kokeilemaan. Kiitoksia vain. Your ancestors too were raised on the barren plains of Mongolia. Inuit and Japanese are cousins to each other. We share many ancestors, you and I. I don't have any clothes in my family tree. You jest, but indeed ravens and snakes are not the best of friends. Nevertheless, you would make a worthy adversary. Kyllä yksi parhaista peleistä, mitä pelata uudestaan ja uudestaan. Joo, mä oon tykästynyt kyllä tähän peliin Yeah, tosi paljon. must be real. Et ymmärrän ihan hyvin sen, että Yes, uudelleenpeluarvo on iso tässä. Ja toki siinähän saa sit jotain muutakin kuin pelaa uudestaan vähän eri tavalla, niin it is an event where two opponents pull each other's ears while enduring the harsh cold. It tests spiritual. et siitä on myös hyötyykin pelata se peli uudestaan läpi. Years? The form is different, but the spirit is the same. Rejoice, Snake. Ours will be a glorious battle. This isn't glorious. It's just plain killing. Violence isn't a sport. Well, we'll see if there is iron in your words. Mikä peli? Metal Gear Solid. Okei, sitten pitäisi lähteä. Näinkö oikein, onko tuossa vaaleanpunainen PS2? Joo, on vaaleanpunainen PS2. Viime viikon hankintoja on se itse asiassa. Vähän mietin, että millä mä oikein lähden tätä nyt sitten kokeilemaan Nikitalla. No periaatteessa sama se olisi tällä lähteä kokeilemaan ja sitten jos loppuu panokset tai muuta, niin siirtyy sitten niihin Claymoreihin. Mites tää niinku ylipäätänsä? Oho! Ei mun tänne jos pitänyt lähteä. Asuinko mä siihen? Tuleeko siihen mitään damakkeja? Pitääkö mä yrittää takapäin sitä ampua, että otahan nyt. Mistä löysit? Ollut itselläkin tarkoituksena hommata tuollainen vaaleanpunainen PS2. Huutonetistä löysin. Se taittaa ampua sen. No kyllä se osuu siihen välillä kuitenkin, mutta eli tavallaan se pitää kuitenkin niinku sieltä selkäpuolelta enempi päästä sitten yllättämään toi.
Eli nyt... Mistä se nyt mennään? Oho! Eikä. Otapas nyt hitaalla vauhdilla takaa se ohjus. Joo, sitä mä vähän yritän. Pystyykö sitä muuten vaihtamaan sitä nopeutta jotenkin? Paljon joudut maksaa tosta. 63 € jäi sille hinta. Niin pystyykö tätä jotenkin tätä nopeutta muuttamaan? Minnekä suuntaan se nyt oikein? Aha. Älä itteen ammu mitään ihmettä. Noniin. Joo, ei toi helpoin oo tuolla Nikitallakaan se. No niin, nyt päästään sen selkään. Ei. Otahan nyt. Menee hitaammin silloin, kun korjaat suuntaa. Kiitoksia vitun seuraamisesta. Stinger tai C4 tai Claymore tekee myös vahinkoa. Kyllä pitäisi itsekin saada tollanen. Nykyinen PS2 ei oikein pelitä. Mulla oli sama syy tolle ostamiselle. No. Nyt se kyllä ehkä... Saattaa. Hetkinen, jos mä kokeilen nyt sillä Stingerillä. Ei. Joo, tää tuntuu paremmalta. Tästä näkee vielä missä se on. Tämähän on cool. No niin, nyt rupesi tulemaan vähän enempi. Otapa kattoo vielä pieni hetki tosta. Welcome kasa. Koita ajoittaa Nikita niin, että se menee täysiä selkään. No, en päässyt edes ampumaan sitä selkään. Surveillance-kamera. Nyt en ihan ymmärrä mitä tuolla tarkoitat. Miten on muuten päivä mennyt? Ihan mukavasti, kiitos vaan kysymästä. Täältä voisi näitäkin ehkä keräillä vaikka. Missä se on? Tuolla. Joo, tää Stingeri toimii aika mukavasti kyllä. Jos tää nyt ei tästä vaikeudu enempää, niin... Siellä oli joku. Nyt mä luen hetken täältä, mitä tapahtuu. Tokassa vaiheessa taistelua osa merikonteista blokkaa reitit ja Reve alkaa liikkua nopeampaa. Joo, siltä se vähän vaikuttikin. Kohta se suuttuu ja juoksee lujaa sinun perässä. Aika näppärä facecam se tuut muuten, kiitos. Okei, katsotaan sitten. Et periaatteessa
C4 tai Claymorekin voisi toimia. Missä päin se nyt vejättää tuolla? Okei. Ai. No se ylös sieltä nyt. Ei tossa kyllä enää hirveästi tarvis. Ei kyllä se taittaa tulla täältä. Ei paljon kyllä puutu. No miksei se mukaan olevinnaan kuole, vaikka Stingerillä varmasti osu. Ai. Ootapa katsotaan. Vaihe ration tai luotiliivi. Se ehtii ampua sen missille. Ai niin totta. Joo, tuo oli ihan hyvä vinkki. Ratio on frozen. Okei. Eli luotiliivi silloin. Hetkinen. Eikö body armor tossa? Toi. Joo, kiitos tuosta vinkistä. Noniin. Menihän se. Just as the boss said, my existence, which is no longer needed in this world. But my body will not remain in this place. My spirit and my flesh will become one with the raven. Onkohan tää jostakin I will return. Norjasta päin kotoisin tämä tyyppi, kun on noin Ravenit ja muut. Eikö se ole vähän siihen viikinkin puolelle toi? I will be watching you. Understand? Snake, take this security card. Miten nämä on kaikki niin ystävällisiä nämä pomot? Sen jälkeen kun niitä on muutaman kerran vähän ampunut, niin You are a snake which was not created by nature. Ravenista ei jää kuin tuo aseen jäljelle. Aika cool. Mut niin kaikki bossit melkein aina sitten antaa apuja ja vaikka mitään muuta sen jälkeen, kun ne on voittanut. I will be watching from above. First I'll give you Metal Gear, joo. the man. Metal Gear Solid Pleikka ykkösellä. Eli ensimmäinen Metal Gear Solid-peli. Kiitoksia Jesse seuraamisesta. Kova peli. Joo, ensimmäistä kertaa pelaan itse nyt läpi. Ei ole tullut aikaisemmin tätä tullut pelattua silloin lapsena enemmän. Oli semmoista leikkimistä ja muuta tässä pelissä. Ja on tykästynyt kyllä tähän peliin todella paljon. He copied his subjects down. Tässä on just sopiva tää vauhti tässä pelissä, että vähän koko ajan tapahtuu jotakin kuitenkin. But he wasn't able to deceive the angel of death. Angel death. Aikanaan kiersi legenda, että jos Ravenin voittaa Bare Hands, niin saa ton minigunin käyttöön. Onko se
myöhemmin sitten kumottu. Se voi olla, että siellä on aika moni yrittänyt sitten. By hint, you must solve the rest of the riddle yourself. Snake, in the natural world, there's no such thing as boundless slaughter. There's always an end to it. You are different. What are you trying to say? The path you walk on has no end. Each step you take is paved with the corpses of your enemies. Their souls will haunt you forever. You shall have no peace. Hear me, Snake. My spirit. Mä en kyllä kääntä selkääni tuolle tyypille, vaikka se on vähän kuoleman kourissa, kun sillä on kuitenkin toi minikonni käytössä siinä. Nyt on setuppi, varsinkin toi peili, kiitoksia. Olisi se vielä kuulimpi, jos pistäisi tohon setuppiin, niin tohon kuvaputkitelkkariin, mutta se ei ole näissä videoissa niin kiva ihan toi Turn your monitor off. kuvaputkitelkkari kuitenkaan. Colonel, is Naomi there? No, she's away. She's taking a short nap. So what is this about Naomi? Okay, maybe we better let the Colonel hear this too. Master. Go on, Master. Well, basically, Dr. Naomi Hunter is not Dr. Naomi Hunter at all. What? I thought her story of her background sounded kind of fishy, so I checked it out. And there is an actual Dr. Naomi Hunter, or I should say, there was one. But she's Liquid. not the woman we know. The real Naomi Hunter disappeared somewhere in the Middle East. Our Naomi must have somehow obtained her identity. Niinpä, enpäs paljasta kaikkea. Who is she really? Joo, siellä Jomasa joku kerki sanoa, että se on valepuvussa toi masteri. Yes. Maybe she's been sent to sabotage this operation. Are you saying she's with the terrorists? I don't want to believe it either, but she is working for Foxhound. So you think she had a part in the uprising? Or she could be working Mutta se ei sinänsä tullut mullekaan yllätyksenä, vaikka en ole tosiaan ikinä pelannut, niin mä oon nähnyt jonkun videopätkän, missä näkyy, että se, mä en tiedä, että se on valepuvussa, mutta sen mä tiesin ainakin, että se puukottaa selkään tai miksi nyt sanos. Ei olekaan niin hyvä toi tyyppi, mitä antaa olettaa. Että se ei tullut mulle kyllä uutena tietona joka tapauksessa. Onko tää emulaattor vai legit alkuperäinen laite ja peli? Joo, petturi, hyvä. Se oli oikea sana. Ei ole emulaattori, vaan tää on ihan toi Pleikka 1, mikä näkyy. Se on toi PS1 pieni, mikä näkyy tuossa vasemmalla alhaalla. Super Nintendon päällä. knew it. You're hiding something. Give me some time. I'll try to get it out of her. Hurry then. We've got to figure out who she is and what she's doing here. I understand. Snake, give me some time. I don't have any time left for you. Okei, sitten se voisi olla tallennuksen paikka. Jokohan mailing puhuu meille. Naomi wasn't acting strangely or anything. No, I just can't believe that Naomi. Ei ole enää mykkä. I refuse to accept that. I don't want to believe it either, but Don't say it, Snake. Se on antanut meille anteeksi. Naomi on Frank Jagerin sisko. Soitapa Nikitalle. Aha. Kuka on Nikita? Vai mitä tarkoitat Nikitalle? Ei ainakaan numeroa vielä mulla täällä listassa. Tottahan, mutta täällä taisi olla jotakin kerättävää vielä, mitä ei kerätty. Eiköhän tonne ylös päässä. Sielläkin oli jotain bokseja nimittäin tuolla ylhäällä. Vai onko siellä ennen? No niin, tästä ei. Ovesta läpi ainoastaan.
Joo, kyllä me tajattiin kerätä kaikki. Se puuttuu listalta, hei. Soitetaan 141.52. 141.52. This is Nastasha Romanenko. Me kyllä juteltiin tämän kanssa, mutta ei se näköjään ole tallentunut. You're the nuclear specialist that the colonel mentioned. That's me. You can ask me anything about nukes that you want. I am also a military analyst, so I have an extensive knowledge of weapon systems as well. They asked me to participate in this operation as a supervisor from the Nuclear Emergency Search Team. I was happy to accept. Kiitoksia We must not radiokoodista. allow terrorists to get their hands on nuclear weapons of any kind. I hope I can help you to stop them. You're a tough lady. Those terrorists are serious about launching a nuclear weapon? The world cannot stand by idly and allow that to happen, and neither can I. Unfortunately, all I can do from here is provide you with information. Hopefully that'll be enough. Another soldier here wouldn't make a difference anyway. It's good to work with you, Nastasha. Same here, Snake. No niin, sille soitettu. Level 7 kortti. Otetaan. Mä tykkään pitää ottaa asetta kädessä. Mitäs täällä on? Soft grenade. Onko tossa joku kuoppa maassa vai mitä siinä tapahtuu? Ei taittaa pukittaa toi peli vaan. Oho. Kuuluisat viimeiset sanakameroita edessä. Sen mä huomasin. Joo, sitä mä just katon, mutta mä katon vaan, että se pukitti toi peli. Onko sulla yhtään kodia? Jotakin kodia on kyllä, mutta Stingerillä helpoin tuhota, siis nuo kamerat vai? Mä ajattelin heittää soft grenade ja juosta läpi. Onks tossakin luukku? Ei taida olla. Eli ton ration. Ei joo. Eli tuo kamera osoittaa tonne päin. Tuolla on muuten aika monta kameraa. Otahan nyt. Eli jos mä oon tonne ovelle menossa, niin kyllä mä sit käyttäisin vaan ton. Ei kai siinä mitään oo. Otahan siellä oli soitto vielä yksi. Otettahan toi soitto vielä tähän väliin. 146.6. Ei oo meillä sitä numeroa myöskään täällä. Katsotaan kenelle tämä puhelu menee. No response. Ehkä ei pysty vielä soittamaan tuohon numeroon tai muuta. Mutta ainakaan nyt siellä ei kukaan vastannut. Kokeillaan soittaa uudestaan. Eiku ei. Okei, soft grenade ja ration. Se on edelleen jäässä. Melt it before you eat. Voiko mä itse tehdä sen jotenkin? Lämmittää sen vai? Ei. Otetaan body armor sitten. Ja chaff grenade. Täällä. No niin. Joo, kuuluisat viimeiset sanat tosiaan. Ei kai siinä mitään ole. Ota ration ja makaa paikallaan. Ootko pelannut alkuperäisen Raymanin tai ne PS1 Harry Potterit suomeksi? Ne on aika koomisia. Raymania on pelannut aika paljon, mutta en oo läpi pelannut sitä kyllä ikinä. Ja Harry Pottereita niin nyt en muista, onko ikinä pelannut.
En tiedä mitä tuolla ylhäällä on, olisiko siellä ollut mitään järkevää, mutta... Aha, pitkä käytävä ainakin. Joko ratianit on vieläkin jäässä. Eli nyt tulee se Metal Gear näkymä sitten. Rex. Metal Gear Rex. Onpa tämmönen musiikki painostavaa musiikki. Alhaalla on jotakin. Tuolla on jotain vettä. Ai niin tuollakin on vettä, mutta siellä on silti jotakin. Ei me ehkä sinne... No, katsotaan. Kyllä me sittenkin lähdettiin sinne. Radio Rexhän se sieltä löytyy. Ei, Metal Gear Rex. Ja kuulin, että sitä vastaan taistellaan myöhemmin tässä pelissä. Tässä meidän mennä tonne alas todennäköisesti, koska siellä on kamera. Mä menen kierrän vielä toiselta puolelta. Tulisikohan täältä ohjetta? Snake, it's me. What's wrong? Did you find a good place to hide? Mä loin kohta ton viestin. It looks like they've finished getting Metal Gear ready. How do you know that? I overheard them talking. Where are you now? Right in front of Metal Gear, but it's strange. What is? There's nobody here. No guards. Nobody patrolling. It's too quiet. Maybe because they're all ready. They said they even input the PAL codes. What should I do? All we can do is use the override system that President Baker told you about. But I've only got one of the 3 keys. And besides that, like Ocelot said, there's some trick to using the keys. Leave it to me. You got some kind of plan? Well, I'm in the computer room right now. I'm trying to access Baker's private files. Baker's files. Don't you need a Ootko password? kuullut PS1-pelistä Evil Zone? En muista kyllä ainakaan kuulleeni. That describes me pretty well. Does it look like you can get in? I don't know yet. I'll give it a try. I'm counting on you. Minusta rationit sai sulamaan, että ne on vaan valittuna. Okei, hyvä vinkki, kiitos. Otahan, voi ei nyt muisti, joudut juosta rottien perässä. Kortti putoo jorpakkoon. Metal Gear Rex nopeinta voittaa niin, että sniikkailee taakse ja sit vaan kuristusotteella. No nyt vaan, että mihinkä suuntaan mä lähen. Pitääkö mennä ylös vai alas? Tai lähinnä, että koska täällä oli tää kamera, niin se vähän viittasi, että täällä todennäköisesti on kuitenkin jotakin täällä. Kurkottaanpa tästä. Mitä siellä näkyy? Otahan nyt, eikö mä haluan katsoa tänne päin. Tässä menee rappuset alas. No, ehkä me käydään vaan kahtomassa. Tää ei näytä siltä, että tää on mikään loppupaikka, nimittäin näyttää enemmän sinne, että pitää mennä tonne ylös. Aha, hyvä, ei sitä pääse tippumaan. Eikö toi ei liikkuu se kamera? Täällä on jotakin. Rationi. Joo, sepä meillä olikin täynnä. Tottahan nyt. Joo, rationit suli. Joutuu mennä petiin, väsyttää lujaa. Kiitos livestä, olkaa apuna livenpitäjälle. Kiitoksia, Masa. Älä nyt vielä luovuta, ota rationi. Tosta ja sitten odotellaan hetki. Ja juostaan. Kiitoksia erittäin paljon Masa avusta. Okei, mä luulen, että nyt mä en muista mikä oli viimeinen kohta, kun me tallennettiin, mutta mä nyt tallennan ainakin tähän kohti. What is it, Snake? Ja hyvä, tää vielä puhuu meille. Wohisang is toil and trouble, honor but an empty bubble.
Mitään. No ei se mitään, me ollaan tallennettu ainakin. Jokse jorpas eka, tuli fiilis, että jotakin on jorpakos. Mä laitan vähän ihan ensin tätä kameraa vähän tummemmalle. Vähän kattoo mitä on jorpakossa. Mä jotenkin ajattelin, että tää on joku ydinlaskeuma-alue, että tänne ei kannattaisi edes mennä. Siellä oli rationi. Mä juoksen kohta tonne toiseen suuntaan vielä. Otahan nyt. Me ei näyttää kieltä vasta 3. hiljaisen puhelun jälkeen. Mutta sitten se ei anna enää mahdollisuutta savetta. Reilu. Mä kyllä luulen, että me soitettiin sille useammin kuin 3 kertaa tuossa aikaisemmin. Ei täällä ollut mitään täällä vedessä. Tuolla oli, tai siis rationia tuolla oli noin asset, mutta ei täällä mitään niin kuin erityistä ollut. No niin. Sittenpä katsotaan, mihin nämä rappuset vie. Nyt on tämä paikka tutkittu. Okei, mutta mä painun pehkuihin. Joo, hyvää yötä Masalle. Kortti tippuu myöhemmin muistaakseni tonne. Okei, tuolla ei ollut mitään. Mitäs täällä on? Ei näy kameroita eikä mitään. Tuolla on rappuset ylös. Yksi tossa? Ei, tosta todennäköisesti voi vaan tippua. Okei, täällä oli FAMAS-pulletta, eli ylös vaan. Nyt tulee puhelu. Snake, it's me again. How's it going? Not bad. I just got past his 3rd security level. He was a pretty careful guy. Do you think you'll break in soon? I never met a system I couldn't bust into. Okay, keep trying. Keep trying, ja me kiivettään sillä väli ylemmäksi. Eikä vaan kiertää nuo. Toi me luettiinkin jo. Ainakin näitä chaff grenadeja löytyy aika reilusti täältä. Tää on diazepamia, joko tää on? Ei kun Stinger missillä. Okei, ja sitten taas ylöspäin. Sitten aletaankin olla tämän huipulla. Mä vielä päässä itse liikkumaan. Hetkinen. No niin. Snake, I did it. You got past security? Bingo. Great. So what do you got? I accessed the Kohta puoli joudut teljetyksi. Mä luen kohta tosta. About the PAL override system that Baker talked about. I haven't found it yet. That's what I need to know. But Snake, I found something else. What? The secret behind the new nuclear weapon. Just as I thought, the nuclear warhead is designed to be fired from the railgun like a projectile. It doesn't use fuel, so it isn't considered a missile. That way it can get around all sorts of international treaties. Pretty sneaky. Yes, but effective. And that's not even the scariest thing about this weapon. Oh, I can't wait to hear this. It's a stealth weapon. You mean it won't show up on radar? Yeah. The truth is, they've been working on a stealth missile since the late 70s. Why weren't they
Kohtapuoli joudut telityksi huoneeseen, joka täyttyy myrkkykaasusta. Joo, tästä tulee korttijuoksentelua, kun sitä korttia pitää käyttää eri lämpötilassa, että se toimii. So it can't be detected by any current ballistic missile detection system. Pitää käyttää sitä korttia aina eri tilassa, että se itemessä muuttaa kuosia. Okei. Se on se salaisuus siinä, mitä se puhuu sitten. We learned that lesson in the Gulf War. This thing could mean the end of the world. It's the ultimate weapon. And from a political point of view, it avoids the problem of nuclear reduction and nuclear inspections. Colonel, is this true? Are you listening? Kuunteleeko nämä kaikki niin koko ajan näitä muiden keskusteluja? Delay the signing of the START 3 treaty and cause a huge international incident. Yeah, it would be nasty. The United States would be denounced by the UN. It could even bring the president down. Did you know this, Colonel? I'm sorry. You changed, Colonel. I won't make any excuses. Snake, listen to me. This new nuclear weapon, it's never actually been tested, only simulated. You mean they ran a computer model? Yeah, that's why they were conducting this exercise. They needed to get actual experimental data to back up the simulation. What were the results of the exercise? It looks like it went better than they hoped for, but I can't find the data anywhere on this network. You'd think the data as important as that would be carefully recorded. It was. President Baker gave me an optical disc with all of the test data. What? Do you still have it? No, Ocelot took it from me. The terrorists have replaced the dummy warhead with a real warhead. Once they input the detonation codes, they should be ready to launch. So you think they can do it? Well, the Ai dummy sillä ei enää ollutkaan sitä levyä tallessa. I think so. Did you find out how to override it yet? Kaikki muut tavaransahan se sai kyllä In a takaisin. separate file. Right now I'm looking through all of Baker's personal files. We're counting on you. Okei. Nyt me ollaan sitten täällä päällä. Kyllä täältä päässä toiselle puolelle. Okei. Tänne päin. Aha. Olipa hyvä, että katoin. Joskus jotain hyötyykin siitä, että on vähän varovaisempi. Okei, nyt olette olla lähellä. Did you find it? No, I haven't found out about the override system yet, but I found Baker's ulterior motive. He's just looking to get rich, isn't he? That's part of it. Armstech is in much worse financial trouble than I thought. I know they lost their bid to make the next generation fighter jet. That plus the reduction in SDI spending. It looks like there was even some talk of a hostile takeover. Everything was riding on this project, I guess. And it looks like we were paying a lot of bribe money to the DARPA chief. Bribe money, huh? Yeah, and Baker was a big proponent of the nuclear deterrent theory. I see. So anyway, what about the override? Just give me a little bit longer. Okei, eli sitten se on tuonne ylös mentävä kontrollihuoneeseen. Siellä olikin porukkaa. Disengage the safety device. We can launch anytime. There's still no response from Washington. It looks like we'll have to show them that we mean business. Should I set it for Cherniton, Russia? No, there's been a change. The new target
is Lock Nord China. Why, boss? I'm sure neither you nor Mr. Galukovich would really like to see a nuclear bomb dropped on your motherland, right? Liquid. But why? There's nothing there. Wrong. It's a nuclear test site. A nuclear test site. If we nuke a major population center, the game's over. But a nuclear explosion at a test site can still be concealed from the public. Meanwhile, Washington will be worried about the retaliatory strike from China. That'll probably mean top-secret talks between both countries' leaders. Of course. And in the process, the president will be forced to divulge the existence of a new and highly destabilizing nuclear weapon to the Chinese. What do you think that will do to the U.S.'s reputation? Or the president's? And with the CTBT, that means to China and India. I see. Yes. When the other countries hear about this new weapon, they'll all want to contact us. Washington won't be very happy when we start selling their own system to the highest bidders. Yes, the president will break. He will give in to our demands. Big Boss's DNA and $1 billion. $1 billion. That money will be used to cure our genome soldiers as well. I'm also including the Fox dye vaccine in our demands. Mielenkiintoista. Killed for our genome soldiers as well. I'm also including the Fox dye vaccine in our demands. Mielenkiintoista. The killed doctor had been affected because he wore a mask. Wolf wasn't infected either. Perhaps took. Something to do with the adrenaline level in the blood. Or maybe it's just because this Fox dye was still experimental and they haven't worked out all the bugs yet. Siellä on joku semmonenkin Have you heard from your olemassa. friend, Sergei Galukovich, at the Spetsnaz? He still has doubts about the ability of Metal Gear. He said we can talk after Metal Gear's test. Kohta tulee tukavat oltavat. He's a very prudent man. There's nothing Eli se on se to kaasuhuone Colonel wants Metal Gear and a new nuclear seuraavaksi. weapon so bad and tasty. If Russia wants to regain its position as a military superpower, they need to reinforce their nuclear arsenal. They need a nuclear weapon that can't be intercepted. Metal Gear will allow them to gain first-strike capability over the rest of the world. Their regular army is shambles, and they think they can restore their country's military power with nuclear weapons? No mielenkiintoisia, mutta ne on kyllä aika pitkiä nämä videot kyllä. But he's the one who gave us the Hind and most of our other heavy firepower. $1 billion. Nykyaikana Elon Musk sanoisi vaan, että maksan takas... maksan 2 ja ostan koko tuotannon, kiitos. Since Mantis died, the genome soldiers' brainwashing has started to wear off. I'm worried about the men's morale. An alliance with the Russians would boost that as well. What do you say? We're not going anywhere. We're going to dig in here. We can still escape. We've got the most powerful weapon ever made, and we're about to ally with Galukovich's forces. Are you going to fight the whole world? What's wrong with that? We can launch a nuclear warhead at any time. Moro taas. A nuclear warhead Moro. invisible to radar. And on top of Jakel. that, this base is full of spare nuclear warheads. Once we get the DNA and the money, the world will be ours. What about your promise to Colonel Galukovich? I have no interest in the revival of Mother Russia. You're not thinking of reviving Big Boss's dream. From today, call this place Outer Heaven. Outer Heaven. Big Boss's dream. But boss, you're not worried about the PAL being overridden. If the code is in it again, it'll be deactivated. No need to worry. The DARPA chief of the Armstead Aha, se dead. näkee siellä. Solid Snake. You interrogated him, don't you know? Didn't have any keys on him. Good. Then no one can stop Metal Gear now. By the way, what should we do with that woman? Want me to kill her? Let her live. She's Campbell's niece, and Snake cares for her. We'll keep her as our ace in the hole. No. She's alive. Meryl is alive. I found Baker's top secret files. Great job. How's it going there? They've finished inputting the PAL codes. So how do we deactivate them? Okay. You see, the override system that the president was talking about,
insert the keys when the warhead is active, you deactivate it. And if you insert them when it's inactive, it becomes activated. And you can only use the keys once. Kerran vaan. Yeah. Aika hauskaa kyllä miettiä, että vaikka onkin vanhoja pelejä, ne silti on 3D-pelejä ja osa esim. Yksi PS1-peleistä. Joo, tavallaan siis vaikka grafiikka on huonoa näissä peleissä ja muuta, niin pelattavuuden ne on kyllä osannut silloin tehdä hyvin. Ehkä siinä kans tulee osa se, että kun se on rajallinen se tila, mitä tehdään, niin sitten se käytetään tehokkaammin, kun ei rakenneta semmoista älyttömän isoa open world-paikkaa. Can you see the input terminals in the center of the control room? I see them. Those 3 laptop terminals are for the emergency input. There should be a symbol on each screen. Each symbol corresponds to a different key. Input the keys in order from left to right. Vasemmalta oikealle. The left one's for the room temperature key. See the symbol? Next to that goes the low temperature key. The one on the right is the high temperature key. Okay, I got it. First, I change the shape of the card, and then I input them in order, right? That's right. All you do is insert the card keys. After you insert the key into the module, a hard disk reads the information contained on it. Once you've finished with all 3 terminals, the code input process is complete. But here's the thing. You can only use the key 3 times. It's an emergency system. It's only meant to be used once. The world is riding on that key, Snake. Who's that? Damn. Aha, joo, nyt se hävitti sen kortin, eli nyt se varmaan tippuu sinne vetteen. Snake, this is bulletproof glass. There's no way in. Ei bukeja, ei glitsejä, ei päivityksiä. Onko sulla yhtään maanviljelypeliä? On mulla Pleikka Vitoselle jotakin niitä hankittuna. Mitäköhän Farm Simulator, jotakin tämän tyyppisiä. En ole ihan hirveästi pelannut kyllä, mutta on kokeillut. Nähän nytten. Kello on 8:15. Eikö siis 10 vailla. Mä mietin semmoisen, että mä voisin pitää tässä vaiheessa 10 minuutin tauon ja sitten jos jatkaisi tuossa tasan 11 sitten jatkaisi tuosta, niin sitten ei olisi ihan niin kiire lopetellakaan, kun saa vähän selkää ojottua ja vähän käveltyä välissä pari tuntia, niin tekee jo mieli vähän oikkoa pikkusen, mutta ehdottomasti kyllä jatkan peliä ja jännään kohtaan jää tässä. Niin me lopetan tämän liven tässä vaiheessa, mutta tasan 11 niin jatkan sitten tästä samasta kohdasta tätä peliä. Kiitoksia kaikille ja nähdään kohta uudestaan. Vähän rationoi jo naamaan. Joo, kyllä. Juurikin näin. Mutta joo, ei mitään, niin tasa 11 niin jatketaan livejä sitten. Siitä kun mä aloitan sen liveen, niin mä oottelin siinä suunnilleen ehkä sanottaa minuutin verran, että kerkiä ja porukka liittyy, ketkä haluaa. Niin yes, nähdään 10 minuutin päästä.